Mietin Minsk 3, että niin. Kysy Antti, olet siellä. Joo, opinion on tullut. Okei. What question? What do you think of Trini? Are you happy? No. Нам не удалось показать свою лучшую игру. It's not our the best game. Игра была довольно нервной, особенно с нашей стороны. And the game was nervous. Очень много заставило хлопот подача соперника. Прямая некоторых игроков. Very good serve for the opponent team. It's very big problem for us. Ну и в третьей партии мы рано почувствовали, что мы уже выиграли. And very big problem in the third set when our players decide what we win, and this is problem. Ну, хорошо вышли на замену игроки, нам удалось довести до победы. Very good change players, very good play our Hernandez from Cuba and our another setter, Belarus old setter. Поэтому... You don't make so many false. How many? What about the two attack mistakes? Yeah. You attack quite good. Good. Yeah. Yeah. Yes, it is. У него, да? Ну это он раньше выходил. Он замечает, это нормально. Нет, это игрок, который может внести перелом в игру. This player can change all game. Who takes the third stop? Hey, please. No, for me. What do you think about the game? I think everybody see we have many problems in reception, but we have to play with this reception and. It's good float serve, but maybe we play against many teams now because every team watch the game and can see we have problem with float serve and we have to work the practice for change this. But about the Finland team, we know it's we have to take the game seriously because we know it's difficult to play here. I asked with Kunari in Skype and. He have some problems Saturday for the games, and I know if we let this team play, it's really difficult. But I think we start with the set. You ask Kunari? Yes, because he's a friend. Can he tell you something? What? Can he tell you something? Italy? He tell you something about us? No, not for about the tactic, but okay. Only be careful. Why you won't kill him after? Yeah. No, I don't speak about the team. Only be careful because if the team play very difficult. Mehän olemme Olli Kunnarin kanssa yhteydessä. Niin Olli, mitäs jäi käteen? Joo, en pysty vaatimaan joukkoilta parempaa. 66% vastaanotto, vastustaja 44. Meidän hyökkäys 37, heillä 49 ja syy on tuossa. He's the main reason why we lose this game. The team receiving is 44 and we have 66 and we still lose. Laitahyökkäjän teho on liian pieni. Että oikeastaan Eelis hyökkäsi silleen, niin kuin pitää hyökätä. Eli joko täysillä tai sitten peippaa ja laita vaikea. Liian paljon me puolittaisia ratkaisuja. Lyö pitkää torjuntaa tänne, ei haeta sieltä korkeammalta ja viivytetä ja haeta niin kuin muunlaisia ratkaisuja. Ja sitten semmoisia helppoja palloja, jos jää noita vastaan 1-2 erässä, niin niitä on hirveän vaikea saada muilla osa-alueilla kiinni. Että siinä semmoisilla osa-alueilla, mitkä ei ole fyysisiä ja ne on niin kuin tavallaan
hyökkäystaidosta tai syöttötaidosta ei ole kiinni, niin niin samaan pitäisi tehdä niin täydellistä työtä, että tuota, pystyttäisiin voittamaan tämmöinen joukko. Okei, kolmas erä. Olisi voinut kääntyä ihan miten vaan. Siinä vähän huonoja ratkaisuja loppuun ja sekin huiskahti käsistä. Oli ihan hieno retki tämä Challenge Cup. Nyt aletaan sitten tahkoon kotimaista. Kiitos. Kyllä.